Ei. Hyjä. Tuomareiden torjuksesta. Ottaen huomioon, että meillä on tänään täällä esiintyvä Pettupoja. Kilpailuarvostelu suoritetaan pienistä kelistä. Eli näitä keliä ei kilpailuarvostelukaan yritetä, vaan molemmat olisi luokkeet kilpailuarvostelu vuorolla tapahtuvat näistä pienistä kelistä. Lähempää! Tuula! Vesa! Vandor! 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 No mis jama see on nüüd või? Loidid seal. Veero, hei! Veero, hästi! Veero, Vandor! Vandor!